Hei, olen Kari Kivinen, Helsingin ranskalais-suomalaisen koulun rehtori ja Faktabaari Edun toimija. Faktabaari Edu julkaisee tänään 2.4. kansainvälisenä faktantarkistuspäivänä informaatiolukutaito-oppaan. Opas on suunnattu opettajille ja oppilaille ja meidän Faktabaari Edun tavoitteena on edistää opettajien ja oppilaiden digitaalista informaatiolukutaitoa, kykyä löytää ja tuottaa luotettavaa tietoa sekä kykyä säädellä omaa yksityisyyttään sosiaalisessa mediassa. Oppaassa esitellään informaatiolukutaitoa ja sillä tarkoitetaan kykyä löytää ja analysoida ja ymmärtää erilaisia tekstejä, viestiä, uutisia ja niiden konteksteja. Se on osa suomalaisessa opetussuunnitelmassa käytettyä monilukutaitoa ja liittyy olennaisesti suomalaisiin opetussuunnitelmiin. Olemme tehneet syksyn ja talven aikana pienimuotoista kyselyä ja olemme huomanneet, että opettajien ja oppilaiden mediaympäristöissä on kovastikin eroja. Opettajat saavat uutisensa Puoli 9 uutisista, aamulehdistä, radiouutisista. Kaikki nämä ovat suomalaisten toimittajien toimittamia uutisia. Sen sijaan nuoret saavat tietonsa ja uutisensa pääasiassa sosiaalisesta mediasta, jossa suurin osa tiedosta tulee erilaisia kanavia pitkin, usein toimittamattomana. Ja tämä on semmoinen hyvä lähtökohta. Nuoret tarvitsevat kriittistä, ymmärtävää medialukutaitoa ja informaatiolukutaitoa. Faktabaarissa olemme tuoneet Suomeen harhaanjohtavan informaation jaottelun, joka toimii hyvin kouluympäristössä. Fake newsin asemasta ehdotamme, että käytettäisiin virheellistä informaatiota, jolla tarkoitetaan vahingossa tehtyä virhettä, joka voidaan korjata, vääristeltyä informaatiota, sillä tarkoitetaan sitä, että väärää informaatiota tarkoituksella jaetaan, ja sitten vahingoittavaa tietoa, jolla tarkoitetaan ehkä tottakin olevaa tietoa, mutta jota käytetään ja jaetaan luvatta tai haittaa ja vahinkoja aiheuttaa. Nuoret ovat oppineet meidän pilottikokeiluissa tämän jaottelun todella hyvin ja se antaa opettajille ja oppilaille yhteisen sanaston fake news-tyyppisten väärien uutisten käsittelyyn. Mistä löytää luotettavaa tietoa? Faktabaari Edun opas tulee jakeluun tänään, mutta mistä löytää tietoa nyt näin, kun koulut ovat etämoodissa? Voit lukea Faktabaarin sivulta faktabaari.fi kautta edu tiedonhakuvinkkejä etäkoululaisille. Toivotan teille kaikille hyvää faktantarkistuspäivää.